Oikeinpäin tervetuloa taas uuden videon pariin. Tällä kertaa jatketaan rikkaat ja rahattomat sarjaa. Saatiko me viime videoon mitään hyviä kommentteja? Kohdassa 10.51 preko. Pilahtiksia tosiaan preko? Ja mitäs meillä tästä tulee sitten mieleen? Mitä minun silmäni näkevät? Preko! Tässä! Siinä on preko nyt! Siis mitä tuossa leivän paahtimessa on oikein yritetty? En tiedä. Aina puhutaan laadusta TMS. Eiks LV Gucci TMS? Oo just sitä Mietin pitkään, että mitä ihmettä tässä kommentissa tarkoitetaan, että LV, mikä ihmeen takia LV? Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck? Hasu juttu, nää ottaa ihan ok tulosi omaan silmään köyhiksi. Ite pesen vaatteet ämpärissä. Ite menisin mielellään tohon ohjelmaan näyttämään, että mikä on köyhä. Mut tää on vaan katkeraa puhetta köyhältä. Plus, valoilla ei oo mitään syytä olla päällä, kun ei rahaa ole. Jos on pimeää, niin puhelimen salama vaan päälle. Toi olis kieltämättä kyllä just sitä, mitä mä itekin halusin nähdä tässä ohjelmassa. Mut eihän meille nyt näin todellista todellisuutta voida näyttää. Älyttömän iso kiitos Ainolle tän kanavan tukemisesta. Eiköhän tolla saisi jo ainakin 3 päivän ruuat. Aivan varmasti. Heitä tää kanava tilaukseen, mikäli reality-aiheiset reagointivideot kiinnostaa sua, ja paina tälle videolle peukku ylös, mikäli ootat jo tulevaa 4. kautta. Tää on kyllä hyvä, kun nää rikkaat aina niin leveesti hymyilee näissä inserteissä. Ja vastavuoroisesti nää köyhät. Nyt on hyvä piivis. Mä teen työkseni lähtökohtaisesti siis markkinointia, eli tarjoan markkinoinnin viestinnän palveluita yrityksille. Mä oon erikoistunut kasvumarkkinointiin, eli periaatteessa mun menestymistä katsotaan loppupeleissä aina siellä sitten niin myyntiluvuissa. Mä oon halunnut just semmoisen kodinhoitopalvelun, että mä voin saada niin kuin yhden katon alta kaikki. Eli tarvittaessa just siivous on aika perus, mutta sit puutarhanhoito, assistenttipalvelut, jos tarvii jotain huoltomiestä tai tämmöstä. Miten paljon sitä rahaa nyt sitten on, jos tilanne on tämä? Sanotaanko näin, että jos sulla on ongelma, jonka voi ratkaista rahalla, niin sulla ei ole ongelmaa. Tää keittiöhän, että saatiin sen meidän oman näköiseksi, niin siitä tuli semmoset 5 000 maksettiin niinku lisää. Että se on ihan räätälöity erikseen. Otettiin vähän lisävaloja ja lisäkaapistoa tänne. Oliko nyt niin halpaa, ettei viittitty edes hintalappuja enää pistää tähän? Toi on kyllä hyvä, kun ei ikinä etukäteen tiedä, että minkälainen rikas tällä kertaa tässä jaksossa on. Joskus esitellään 180 000 euron remppaa, sitten esitellään 20 tonnin keittiöremppaa, nyt on 5 000 esittelyt, ja oliko niin, että yhdessä jaksossa esiteltiin jotain 2 000 tuotetta? Että näyttää olevan aika laaja käsite Suomessa, että kuka on sitten rikas. Sitähän minäkin. Mut joo, ei oikeesti pahemmin kokkailla. Itessä on tosi kiva, että säästyy aikaa, kun ei tarvi itse tehdä ruokia, niin sit voi vaan nauttia vapaa-ajasta. Siis syö nää rikkaat nyt jotain tämmöstä pussiruokaa sen takia, että aikaa säästyis. Mitä ihmettä noissa pusseissa oikein on? Leipää syödään yleensä aika paljon. Ja sitten, jos on varaa, niin mä ostan vesimelonia. Ja meillä ei ole ruokapöytää siksi. Tää keittiö on tosi paljon pienempi, niin se ei mahu tähän se meidän ihana ruokapöytä. Ja ei ole tosissaan varaa ostaa sitä. Mitä sitä turhaa ruokapöytääkään ostamaan, jos ei edes ole ruokaa, mitä syödä? Tässä on mun vanha tietokone, jota mä kyllä käytän edelleen päivittäin työjuttuihin. Mut sit mä ostin muutama kuukausi sitten uuden koneen, koska tarvin räätälöidyn koneen, missä on huomattavasti enemmän muistia ja jotain tämmösiä teknisiä asioita, joista mä en ymmärrä yhtään mitään. Tää oli varmaan semmoset 4 000, kun tää tilattiin niinku yksilöllisesti suoraan Applelta. En tykkää shoppailla, mut sit kun mä käyn ostamassa, niin sit mä haluan oikeesti panostaa. Tämmönen tosi hyvälaatuinen mekko, vaikka näyttääkin just siltä, että tässä saattaisi irrota, niin tää on oikeasti tosi kestävä ja hyvä. Ja sit mä oon itse asiassa samalla ostosreissulla käynyt sitten stylistin kanssa ostamassa laukun. Ja kengät periaatteessa tähän samaan asukokonaisuuteen, mutta myöskin nämä on tietty ajatellut sillä, että näitä voisit käyttää mahdollisimman monen kanssa. Ja just tämmöiset perustyylikkäät mustat avokkaat. Siis hetkinen, käykö joku shoppaileen oikeesti joku stylistin kanssa? Tää oli mulle ihan uutta. Mutta tarvitaanko siihen nyt stylistia, että tajuu sen, että musta laukku ja mustat kengätkin sopii aika monen asun kanssa yhteen? Legit se stylisti varmaan maksanut enemmän kuin nää itse tuotteet. Totta kai raha mahdollistaa, että voi tehdä parempia valintoja. Eli voi oikeesti miettiä, että
mikä olisi niin kuin kannattavaa ostaa, ei niin kuin puhtaasti vaan oman itsensä puolesta, vaan niin kuin yhteiskunnan ja ostaa niin kuin vastuullisesti. Yrittää nämä rikkaat näissä ohjelmissa olla nyt sitten parempia ihmisiä, mitä ne oikeasti on. Joko ne haluaa aina vaan toivottaa sitä, että vastuullista ja kestävää ja parempaa ja vaikka mitä. Totta kai tämä on hyvä juttu, että tähän niin kuin ihmiset pyrkii, mutta tämmöinen puhekin on vaan nykypäivänä jotenkin tuntuu, että niin trendikästä. Ja puhutaan kaikkea, vaikkei edes oliska tai tehtäiskään. Mä en ymmärrä, miksi sitten näihin kuvituskuvinkin pitää just näiden hyvien puheitten päälle ottaa sit kaikkea, mikä vähän niinku eliminoi sen hyvän jutun. Mä en enää jaksa niinku oikein innostua tai kiinnostua näistä asioista. Just kiellettiin kameramiestä kuvaamasta, niin meni kuvaa mun pleikkariakin. Tässä on tää meidän Volvo ja tässä on erinäisiä ominaisuuksia. Mitä? Siis teillä on auto, mutta ei oo ruokapöytää varaa. Sieltä heti ensimmäisenä ilmoittaa, että toinen ajovalo ei palaa ja sitten on toi, että ei oo tuulilasin pesunestettä. Ja tässä on tehty tyhjästä pissapojastakin ongelma. Siis kesällähän sinne vois vaikka kaataa vettä. Ei se ajovalopoltika tommoseen oo kuin muutamaan euro. Jo on ongelmat taas kerrassaan. Meillä on auto sen takia, koska meillä on kaupat kauempana ja meidän töihin ei, tai ainakaan mun töihin ei pääse silleen niin kuin helposti. Mä työskentelen ravintolilla viikonloppuisin. Mä olen töissä siis ratsutallilla ja mä oon tämän kaiken lisäksi kesätöissä päiväkodissa ja opiskelen nuoriso- ja yhteisöohjaajaksi. Hetkinen muuten, niin näähän käy vielä töissä. Iina ja Pekka tekee kuitenkin tosi ahkerasti töitä, hirveän pitkää päivää. Ja silti ei muka ole mitään varaa. Valitettavasti mun äiti joutuu maksamaan niitä auton osamaksuereja, koska meillä ei ole varaa sitä itse maksaa. Siis sääliks käy, että joku tollasesta vielä osamaksuja maksaa? Se mikä tässä eniten häiritsee, niin on tää moottorin vajaatoiminta. Se on joku kaasuleppä tai vastaava, niin kun kosketushäiriö niin tulee aina välillä, niin liikennevaloissa kun on, niin saa enemmän laittaa kaasua, ja ettei auto sit sammu. Mitähän rikkaat on mieltä tästä autosta? Joo, ei sillä kyllä mihinkään ajeta. Korjaukset niin kuin maksaa, että on myös syy, miksi meillä on leasing-auto, niin meillä kuuluu kaikki korjaukset siihen, että me ollaan vähän niin kuin ajateltu tätä jo ennakkoon. Mutta toki kaikki ei sitä vaihtoehtoa välttämättä voi tehdä. Imuri on tosi huono, että ei ole imua tällä hetkellä. Tällainen jäi tällä kertaa, että ei tällä isoja roskia saa. Kaikki isompi roska, mitä ei saa, niin se otetaan sitten rikkalapiolle ja harjalla. No nyt mä ymmärrän, minkä ihmeen takia siinä yhdessä jaksossa heiluttiin pölyjen keskellä jollain rikkakihvelillä. No nyt on kyllä oikein kunnolla pölyä. Mä en oo kerta kaikkiaan nähnyt ikinä, että joku niinku pölyä tollasella rikkakihvelillä tossa niinku. Mutta eihän toika oo ku pölypussin vaihto ja kyllä taas imee oikein kunnolla. Mitä nää ongelmat tässä jaksossa on? Jos olisi enemmän rahaa, niin tulisi varmasti hammattua. Vai onks tää nyt jotain sitten taustalla, mitä meille ei kerrota, että mihin ihmeeseen niitten palkkarahat menee, jos ei mihinkään muka oo varaa? Heippa, tervetuloa merelliseen saunalahteen ja matalaan majaamme. Jääkaappi ja ruokakaapit ovat täytetty. Tällä kertaa näiden köyhien ei tarvii edes viikkobudjetilla ostaa ruokaa, kun siellä on jääkaappikin on valmiiksi täytetty. Tää viikkobudjetti justiin, että sitten mä en jaksa edes puhua tästä viikkobudjetista. Alrighty. Yeah. Okay. That's a nice budget. It is. That's not bad. This is very, very doable. On niin mahdollinen budjetti, että voi että. Taisi olla tämän formaatin pienin budjetti, mitä ollaan ikinä nähty. Yeah. 15 aside. That's the minimum you can put on Nordnet, so. Yeah. So let's set aside 15. Yeah. No niin, ja rikkaalla on vielä varaa siitä säästääkin 15 euroa. Kun nää säästölippaakin suurenee vaan jakso jaksolta. Mitä tämmöisellä rahalla mukaan tekee? Eihän tällä budjetilla tee yhtään mitään.
Tällä kertaa tämän jakson köyhätkin petty rikkaiden viikkobudjettiin, kun oli pistäneet pelkät taskurahat tähän koteloon. What the f*** is that? What is that? What the... What the... I'm getting out drunk. What the hell? I don't think it will be really good for me to actually drive this car if it got a light broken. I don't want it on my record because if I try to apply for a permit again, then it will be quite troublesome. Mä luulen, että kovin moni ei varmaan lukenut tieliikennelakia, mutta mä itse asiassa, kun mä näin ton listan noista ongelmista, niin mä itse googletin. Taisi olla pykälä 49, missä luki ihan suoraan, että ilman ajovaloja ei voi ajaa. Piste. Mä en kyllä jaksa tällä kertaa valitettavasti tätä jaksoa pidemmälle kattoo. No ei tässä oikeastaan lopussa tapahtunut yhtään mitään kiinnostavaa. Vaihtoehtona olisi vaikka ollut, että oltais menty tsekkaa X on the Beatsin uutta tuotantokautta. Herra edästä sä haluat. Me nähdään taas seuraavan videon parissa. Ja vielä pesäpallo mailalla. Siihen asti. Moi moi.